Mitä on asennuttanut? 357? 458 Widmark. Okei, 458 Widmark lähtee. Ja Janne ampuu. 158 senttiä täyttä lihasta. Uutta putkea! No, nyt se tuntuu. Siellä on kolmas vielä! On. Noniin. Joko tuntui? No kyllä, potkaisee pikkasen, mutta ei mikään niinku sillain. Mahdoton. Niin, on käsi vielä tossa, eikä mikään mennyt poikki. Katsotaan hetken päästä, että minkälaista mustelmaa sinne tulee. No katsotaan. Doggone my pop-eyed soul, I'm gonna get drunk again.